Kristuksen komia. Mä oon Dudesoneiden Jukka ja sä katsot Stara.fi:tä. Rock'n'roll! Tervetuloa Staran pariin. Tällä kertaa ollaan edelleenkin vielä täällä Provinssirockissa ja nyt on supertähti haastattelussa, kuten kuvasta näkyy. Paula Koivuniemi, moro! Moro, moro! Kiitos. Heitit äsken tuossa aikamoisen keikan tuossa X-Tagella. Mikä oli fiilis? Aivan mieletön. Siis mä olin niin onnellinen, kun mä sain olla siellä sen yleisön edessä. Ja sitten mä olin jo todella liikuttunut myöskin siinä viimeisessä laulussa, että kaikkien 40 vuoden jälkeen niin liikuttui omasta biisistä. Mutta se, mitä mä näin edessä ja mitä mä kuulin kaikkia laulavan, niin siinä ei kyllä voi tehdä muuta kuin liikuttua. Kyllä. Mikä on ollut sulle tällainen niin kuin suurin yleisö, suurin kuoro, joka on laulunut aikuista naista sun kanssa keikalla? Mä oon ollut 2 kertaa Senaatin torilla, mutta siellä mä en ole kummallakaan kerralla laulunut aikuista naista. Silloin on ollut 35 000 ihmistä, mutta mitähän mä sanoisin, joitain useita tuhansia kuitenkin. Joo. Siitähän on tullut tässä vuosien varrella aika lailla tollainen opiskelijabileiden virallinen tunnuskappale, niin mitä sä näet? Mä en pysty selittämään niitä myöskään sitä. Mä en pysty selittämään myöskään tätä päivää, koska mä olin hirveän yllättynyt siitä, että näin nuoret osasivat niin paljon mun biisejä. Kyllä. Ja laulaa niitä mukana, että tämä on mulle itselle vähän uutta nyt tällä hetkellä. Että toivottavasti tätä saa tehdä muutaman vuoden vielä. Mä rakastan tätä työtä nyt. Eli nyt on uusi sukupolvi faneja sitten ostamassa levyjä ja tulossa keikoille. Ja nyt pitää olla hyvässä kunnossa koko ajan, että saa yhtään antaa periksi, mutta ei Pohjalainen ainakaan periksi. Ei saa antaa. Ei koskaan. Sun musiikki kategorioidaan monesti iskelmäksi näin niin kuin heti lähtökohtaisesti, mutta sitten kun keikalla ollaan, niin eihän se nyt iskelmää. Se on aika rockibuuki kuitenkin. Joo, nyt tämä on 3. kesä, kun mä teen tämän ison bändin kanssa näitä festareita, niin nämä biisit on sovitettu sitten tämmöiseksi vähän niin kuin aika rokahtavaksi. Ja mullahan on niin kuin rockmuusikoita bändissä, että kitaristit ja Nykänen Anssi Rumpali ja sitten puhaltaisi. No, ne on ollut täällä provinssissakin monta kertaa soittamassa. Niin. Ne on, Nykänenkin on kyllä niin kuin ehkä tämän kokenein rumpali kaikista. Kokenein ja kovin, niin. Mun mielestä ainakin. Ja sitten nuo kitaristit Varre Vartiainen ja Tuomas Väinölä, nehän on ihan, toinen soittaa Kotipeulossa, toinen Leningrad Cowboysissa, Sleepy Sleepersissä. Ei kauhean iskelmäbändejä. Ei kauheasti iskelmää, mutta asenne on kova niillä, mutta ei ole vanhallakaan kauhean huono. No ei todellakaan, kyllä kylmät värit meni äsken, kun keikkaa katsottiin tuonne. Aivan käsittämätöntä. Mites nyt sitten, sulla kuitenkin on muutakin kuin näitä rockikeikkaa, niin mitäs tää nyt tästä, jos hyppäät esimerkiksi autoon ja ajat sitten jonnekin tanssilavalle, niin miten se fiiliksen muutos siinä? Onko siinä vaikeuksia koskaan, provinssista suoraan jonnekin tanssilavalle esimerkiksi? No kato, mä en enää, on tää nyt 3. vuosi, kun mä en tee tanssilavakeikkoja enää. Sitten ollenkaan niitä enää. Ei, kato, mulla on tää bändi aina mun mukana, tää 9-miehinen bändi. Mä teen niinku noita kesällä tapahtumia, ehkä festareita ja sitten yrityskeikkoja talvella ja sitten näitä, että mulla ei ole niin kuin puhdasta tanssiorkesteria ollakaan. Että mä en ole, ikävä kyllä, mä en ole enää lavakeikolla käynyt, että mä tein niitä 40 vuotta ja ei sitä koskaan tiedä, jos joskus palaa, mutta niin. Nyt tuntuu siltä, että haluan tehdä näitä asioita. Siis vaikka veri vetäisi jossain vaiheessa vielä. Niin, sitten varmaan joskus 20 vuoden päästä. Vierivätkin vie samalla. Ei koskaan. Yes. Mitä sulla on omia festarimuistoja vuosien varrelta? Esimerkiksi täältä provinssista, onko niitä jo minkälaisia? Mä en ole koskaan ollut aikaisemmin provinssirokissa. Mä olen ollut kaikki viikonloput töissä itse. Että mä en ole missään festarilla, mutta mä olen esimerkiksi Ruissarokissa ja nyt sitten täällä ja Himosfestareilla. Jotenkin sieltä että onhan nämä niin mahtavia tapahtumia. Ja tästä mä olen hirveän onnellinen tästä Seinäjoesta, tästä provinssista. Nyt kun tämä haastattelurumpa on hetken kuluttua ohi, niin mitä sun provinssirokin sunnuntai-iltapäivään mahtuu? No nyt mä lähden kotiin ajeleen, koska mä olin eilen tuolla ikallisissa iskelmäfestareilla siellä esiinnyttiin, niin meni aika myöhäiseksi esiintyminen siellä ja mä oon nukkunut vähän sen ja vähän jännitin tätä. Mä jännitin, että tuleeko tänne yleisö ja sitä mä en jännitä esiintymistä enää, mutta mä jännitin, että tuleeko tänne ketään mua kuuntelemaan. Ja nyt mä lähden kotiin ja me lepään ja käyn vähän ehkä pikkulenkillä, kun pääsen himaan. Ja sitten rento, mulla on 2 vapaa-päivää ja sitten mä voin vähän sulatella tätä keikkaa täällä. Että toi yleisö oli niin mahtava ja kaikki koko tämä jälkitilanne ja kaikki nämä. Ja kiitos teille, että tekin tulitte. Aivan käsittämättömän hieno keikka oli vielä kerran. Mitäs tästä eteenpäin levytysrintamalla? Pakko kysyä tähän loppuun vielä, että onko uutta matskua tulossa ja koska? On. Mä alan levyttään syksyllä. Joo. Ja sitten alkuvuodesta tulee uusi levy. Että sitten saadaan uusia kesähittejä. Nimenomaan.
Hienoa, uusia klassikoita. Yes, Paolo yes, Koivunen yes. Myytiin se Starassa. Kiitos.